Minä olen tämän talon 18 isäntä suoraan laskevassa polvessa. Ensimmäinen isäntä oli Antti Kurikka vuonna 1480. Ja metallin paljastimilla on tehty monenmoisia löytöjä kaverien kanssa tässä pihalta, että ystävä tuli ekan kerran metallin paljastimen kanssa pihaan ja käveli 15 metriä, nousi ensimmäinen kultasormus ja sitten 2 metriä siitä oikealle niin löytyi seuraava. Ja semmoinen Das ist Finland-kirja saksalaisille turisteille oli yksi löytö. Sieltä löytyi 1900-luvun alkupuolelta oleva valokuva, vanha mustavalkoinen valokuva meidän tuvasta, jossa näkyy näitä samoja huonekaluja, jotka löytyy tuvasta edelleenkin, könninkellot ja astiakaapit ja korkealavitteet. Joo, meillä on Niinan kanssa yhteensä 5 lasta ja tämä ratsutila ja sen myötä tässä on huomattavasti hälinää ja menoa ja meininkiä tontilla, niin kuin on ollut aikaisempinakin vuosisatoina. No kyllä tässä tuntuu, että velvollisuus painaa, mutta kunniana sen otan, että saan tätä tilaa ja taloa ylläpitää, kun esi-isät on tätä yli puolen vuosituhatta ylläpitäneet ja hoitaneet ja paljon verta ja hikeä uhranneet tämän talon ja tilan eteen. Että suuri kunnia hoitaa tätä taloa ja tilaa.